Milloin sä muuten aiot hoitaa ne rahat sinne Snowteamin tilille? En tiedä. No mitähän se mahtaa tarkoittaa? Tarkoitus on olla huolestuttamatta Elinaa, niin sen olisi paras tapa... Seppo, hei! Haluut sä turpaas? Ja vielä pesäpallo mailalla. Paskiainen mallista. Älä nyt hermostu. Susta on riesaa aina vaan. Ymmärrän. Mutta kuten sanottu, niin... Rahantuloa ei voi estää! Mä en vaan haluaisi lähteä sille tielle. Mikset? Mulla on velkoja. 93 600 €. No mitä? Onhan sulla hyvää palkkaa. Mä oon itse tämän sotkuni järjestänyt ja itse mä sen myös selvitän. Aulita tehdä. Hän saat sinä. Siis keneltä? Meidän kirjanpitäjältä. Tässä sulle soitti. Sulla on vakava vatsatauti. Se nimittäin huomasi, että sen intialainen keittokirja on mulla vieläkin lainassa. Onks tullut joku este vai? Tule hakemaan sen täältä lähiaikoina. Miksi just täältä? No se haluaa mun rahojani. No varmaan sillä on jotain asiaa sullekin. Aulihan on tunnettu sen homoa. Mites Seppo? Mikäs sitä masensi? Eikä mitään vakavaa. Sillä on... Hoive! On takalistassa. Seppo varmaan tarttis kirjanpitäjän. Kysytäänkö Aulilta, että suostuisiko se? No ei todellakaan. Kaiken kaikkiaan yrityksen laajentuminen tuntuu pysyneen hyvin hallinnassa. Joo. Sehän tässä on ollut tavoitteena. Oliko tässä velkoja? Jotakuinkin. No, asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Ketäänpä vielä vähän. Voi helvetti! Mä kysyisin muutamista menoista, joiden alkuperää mulle hieman hämärän peitossa. Joo. Mitä ne mahtaa olla? No, esimerkiksi tämä sähkölasku. Ja tämä puhelinlasku. Ai jaha! Ja tuskinpa tuo Ravilehden vuositilauskaan Snowteamin toimialaan kuuluu. Mä ajattelin ravihevosten kanssa. Tää on vaan tommosia pikkusummia. Niin, mutta tämä visalasku ei ole. No niin, varmaan joo. Tiedätkö, Lauli, mitä? Niin. Ja nyt tapahtuu hirveitä! Sinne meni! Missä sä oot ollut? Mä kävin toiletissa. No, kävit siellä kukkakaupassa. Voi helvetti! Lähetin sulle sen viestin, että siellä pitäisi käydä. En ole vieläkään toimittanut mun rahojani! No mä hoidan sen. No koska? Keskiviikkona. No mitä pidempään tämä asia jää, vaikeampi se on selvittää. On tuo nyt törkeetä, että maksavia... Hiljaa! Enkä mä... anna! Mikä sen kukakoni on? Mä soitan sinne. En mä muista. Muista? No missähän päin kaupunkia se on? Tai millä kadulla? Mitä vittua? Mitä se sulle kuuluu? Minulla ei ole mitään erotiikkaharrastusta. Kas niin. Terve miehe. Terve. Mä jäi kalvamaan se aamunen. Homo. Mä olin niin ollakseni. Tää anteeks vaan. Kyllä mä sua tavallaan ymmärrän. Eihän sitä miehellä oikeastaan oo. Mitään muuta kuin ylpeytensä. Toisaalta... Ja mene sinä aikaskuluks vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. No tiedä siitä jalomillisyydestä nyt niinkään, mutta... Jos et veikkaa, et voi voittaa... Mieltämättä näin on. Seppo... Mulla on vähän semmonen tutina, että... Mulla on velkoja. No jaa, no... Paljonko sitä pitäisi olla? 93 600 €. Mutta sullahan ei ole verkkopankkia täällä kaupalla. No, mitä mä sille tekisin? Tähänkin asti tullut hyvin toimeen ilman. Mitäs tuossa kassassa? Löytyisikö sieltä... Kiiva! Niin. Hei, mut jos mä käyn pankissa kipasen ja laitan sitten sun... Ei, nyt sä käsitit ihan väärin. Niin mä voin samalla käydä pankissa ja laittaa rahat tilille. Ja asiat hei, kuntoon. Homo. Eikä sunkaan tarvii enää murehtia se Elinan takia. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Kato, paljon tuolla kassassa oikein on.
Hyvä! Ai jaha! No niin! Nyt alkaa tosi peli. Mä aion panna paremmaksi kuin toi... Seppo. Petri? Ei. Seppo. Onnea matoja. Tästä se lähtee. No niin! Ei enää paroksi. No ei todellakaan. Ei Musta kuutonen. Kaikki tai muuten mä en vastaa seurauksista. Vai kannattaisiko vähän hajottaa panoksia? No ei todellakaan. Ei käännä panoksia. Ei lataa! Musta 11. Tää näin voi mennä. Mate, syntä. Nyt meni kyllä vähän yli kukin ymmärryksen, mutta... Eiköhän tuo toive kuitenkin sen verran erikoisluontoinen. Vai kuinka, miten sä itse ajattelet? Joo, oisitko vaan kun pukki nuoli sitä mun kyrkkiä?